Tänään iloisen kulkijan pregame-haastattelussa Pelicans puolustaja Kasper Puutio. Tervetuloa. Kiitos. Viime viikolta saldona yksi jo voitto Jukureista, rankkaritappio Tepsistä sekä viikonloppuna tappio Sportista. Mitä mietteitä omasta sekä joukkueen suorituksesta? Varmaan meni oma suoritus käsikässä joukkueen kanssa. Että alkuviikko ihan hyvä ja sitten viikonloppuna niin varsinkin tuo lauantaina niin oli kyllä huono ja sitten tappio siitä, mutta ei muuta kuin tänään uutta motoa koukku. Tänään vastassa sarjataulukossa tällä hetkellä 12 Kalpa. Mitä kommentteja tämän illan vastustajasta? No itselle sille jonkun verran tuttu jengi, että pari vuotta pelasin, niin eipä siinä mitään. Kaksi kovaa joukkoa vastakkain tänne. Niin, sulla tosiaan kokemusta keltapaidoista ja ollaan Kalpaa vastaan pelattu myös tälläkin kaudella. Miltä tuntui pelata turkoisessa väreissä, kun toisella puolella oli tutut kaverit vastassa? No ihan hauska se tuntui, varsinkin kun Niirilassa pelattiin, niin tuntui niin kuin olisi ollut tavallaan niin kuin reeneissä siinä. Oli vähän semmoinen olo, kun tavallaan oli niin kuin siellä väärässä päässä Niirilaa koko ajan. Niin kuin, silleen tuntui, kun siinä kuitenkin pari vuotta meni Kalpapajassa, mutta kiva oli Turkoissa palata sinne, mutta se tulos meillä silloin jäi vähän piippuun, niin tietysti se siinä harmittaa, mutta tänään sitten käännetään. Mitä söit eilen aamupalaksi? Eilen vihersmoothie, puuro ja pari kananmunaa. Loistavaa. Palataan takaisin tämän illan otteluun. Mihin tai keneen kannattaa illan ottelussa kiinnittää huomiota? Pelikaspuolustaja Petteri Riihde, Turvistotiin. Miksi päijäthämäläisen kiekko kanssa kannattaa tänään tulla hallille seuraamaan Pekko Pelikaani synttäripeliä? Petteri Riihde, 55. Kiitos paljon. Kiitos.